ollaan otettu sämplätty Leo Kinnusen Porschen ääntä täältä Keimolasta sieltä 60-luvulta ja me ollaan muunnettu se ääni soitettavaksi. Kun sä tuut tänne ja sä käynnistät ton tornin ja alat soittamaan sitä, niin Leo Kinnunen palaa tänne aina uudelleen. Keimalassa on ollut moottorirata. Tämä on ollut kansainvälisen tason kilpa-autorata. Ja kun tänne on rakennettu uusi asuinalue, että on haluttu, että tämä historia tulee mukaan tähän selkeästi. 64 se taisi olla, niin Lincolnin Kurre ja sitten Faija, niin ne ajattelin, että tämmöinen kilparata pitäisi saada, kun eläintarha-ajo tuli loppu. Ja Faija piirsi sitten niin kuin nämä ääriviivat tähän radalle ja siitä se sitten niin kuin syntyi. Ja nyt oli pakko tulla katsomaan, missä me nyt ollaan. Paras muisto on tuossa noin ensimmäinen silloin 66 kesäkuulla, kun tämä avattiin tämä koko Lincolnin, Kurre Lincolnin systeemi homma. Tämähän oli mielettömän hieno juttu meille kaikille. 8 aukeamaa, Helsingin Sanomat, Who is that blood, että kaikki, niin Simo Lampinen oli omaa luokkaansa omassa sarjassaan lukee siinä. Tornia soitetaan niin, että sä etsit soittomerkin. Soittomerkkiä ympäröi 4 ääntä. Sun kättäisi heilauttamalla sen äänen yläpuolella. Se laukaisi liiketunnistimen, joka aiheuttaa sen äänen. Eli tuo soittoalue on niin laaja, että siinä ei pysty soittaa sillä tavalla, että pikkasen kättä liikuttaa vaan jalkaa, vaan siellä voi olla, että siellä joutuu juoksemaan. Sä voisi ottaa yksin tai kaverin kanssa ehkä parhaiten tää soundaa kuudella. Eli tää on sen oikeastaan niinku sekste.